Hyvää huomenta kaikille hyvinvoinnin ja terveyden edistäjille omasta puolestani ja sosiaali- ja terveysministeriön puolesta sekä täällä hieman harmaassa ja sumuisessa Helsingissä kuin siellä sitten web-yhteyden päässä ympäri Suomea toivottavasti. Juha Sipilän hallitus on kohta istunut 6 kuukautta ja tehnyt jo useita hyvin merkittäviä ratkaisuja, joilla on suora vaikutus hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen sosiaali- ja terveyssektorilla ja koko Suomessa kuntia myöten. Kaikki me varmaan seurasimme aika jännittyneinä tuossa 1,5 viikkoa sitten, kun hallitus kävi painiottelun, en tiedä käyttivätkö näitä responsäänestysnappuloita, mutta paljon tehtiin töitä ja punnerrettiin ja saatiin perusta nyt sille itsehallinto- ja sote-ratkaisulle, jota me virkamiehet olemme kaivanneet suoraan sanoen. Nyt meillä on hyvin selkeät linjaukset, päätökset olemassa siitä, miltä pohjalta tätä soten tulevaisuutta vuodesta 2019 viedään eteenpäin, mikä tulee olemaan tämä itsehallintoalueen rakenne ja mikä tulee olemaan kuntien jäljelle jäävät tehtävät. Tämä hallituksen linjaukset itsehallinnosta ja sote-ratkaisusta on eilen lähtenyt laajalle lausuntokierrokselle muun muassa kaikkiin kuntiin 10 viikon ajaksi. Eli kunnilta odotetaan kommentteja ja lausuntoa siitä, tietenkin tästä itse hallintokuviosta, esimerkiksi siitä, että mihin suuntaan kunnat itse kokevat järkeväksi lähteä vetämään sitä yhteistoimintaa, joka sitten itsehallintoalueella jatkossa tulee hoitamaan sosiaali- ja terveyspalvelut. Tämä hallituksen piirtämä kuvio, ja minulla on sellaista sisäpiirin tietoa, että tämä on ihan itse Juha Sipilän omin käsin piirtämä kuvio. Tämähän on kaikille tuttu, eli meillä jatkossa tulee olemaan 18 itsehallintoaluetta, jotka ovat kaikki järjestämisvastuussa sosiaali- ja terveyspalveluista. Ja 15 itsehallintoalueen tehtävänä on sitten joko itse tuottaa näitä palveluita tai tuottaa niitä palveluita hankkimalla niitä yksityiseltä tai kolmannelta sektorilta. Tähän kaavioon on piirretty tärkeät sanat hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen sanan kunnat alle. Tämä on jo herättänyt jonkin verran kysymyksiä ja keskustelua siitä, että onko jatkossa niin, että hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ei kuuluisi näille itsehallintoalueille. No, tämä on täysin väärä tulkinta. Hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen tulee kuulumaan jatkossakin itsehallintoalueille ja kunnille. Eli siinä mielessä työjako nykyisestä järjestelmästä ei muutu. Ja ne ajatukset, joita jo viime talvena eduskunnan käsittelyssä olleessa hallituksen sote-järjestämislakiesityksessä hyvin pitkälle säilyvät. Eli kunnan vastuulla jatkossa ne kunnalle jäävät tehtävät ovat juuri niitä tärkeitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen tehtäviä, koulutointa, varhaiskasvatusta, liikuntaa, nuorisotoimea, vapaa-ajan toimea, kaikkea sitä, jossa luodaan nämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen edellytykset. Lisäksi kunnan on huolehdittava siitä, että sillä on strateginen näkemys siitä, niin kuin kuntalaissa nyt sanotaan, että miten väestön, kansalaisten, kuntalaisten hyvinvoinnin, terveyden edistäminen huomioidaan, ja että siellä on poikkihallinnollinen rakenne ja vastuut siitä, että miten tätä hyvinvointia seurataan siellä kunnassa. Se on siis kunnan elinvoimatekijä, tämä hyvinvoinnin seuraaminen jatkossakin. Mutta itsehallintoalue toki tekee sitten itse tätä samaa työtä alueellisesti. Eli meille tulee sitten 18 tällaista alueellista järjestelmää, jossa seurataan sen alueen väestön hyvinvointia ja terveyseroja ja niiden kehitystä ja toivottavasti kapenemista, koska se on yksi tämä sote-uudistuksen selkeästi kirjoitettu tavoite. Ja samalla tämä tietysti itsehallintoalue vastaa niistä ennaltaehkäisevistä palveluista, jotka nyt ovat olleet kuntien tai kuntayhtymien vastuulla. Eli ne siirtyy sinne itsehallintoalueelle. Mutta myöskin itsehallintoalueen on tarkoitus antaa tukea kunnille sitten tässä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen työssään. Nämä on tietysti asioita, joita ei ole vielä kirjoitettu mihinkään lakiin. Nyt lakiluonnosta sorvataan aikataulun mukaisesti niin, että ensi keväänä huhtikuussa se lähtisi sitten pykälinä lausuntokierrokselle. Nyt siis käydään tämmöinen ensimmäinen lausuntokierros, jossa
vielä on mahdollisuus lausua näistä periaatteista ja sitten ensi keväänä itse pykälistä, jossa tämä asia tarkentuu. Mutta omalta osaltamme me virkamiehet koitetaan varmistaa se, että tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen rakenteet ja toimintamahdollisuudet saavat entistä paremman sijaan tässä uudessa järjestelmässä. Saanko sieltä seuraavan dian? Toinen, vai linkkaanko täältä? Toinen Sipilän hallituksen tärkeä toimenpide on se, että hallitusohjelmahan on niin sanotusti strateginen ja sen toimeenpanon kannalta keskeistä ovat niin sanotut kärkihankkeet. Niitä on kaiken kaikkiaan 5 kokonaisuutta ja hyvinvointi ja terveys on yksi näistä 5, mikä on jo sinänsä hieno asia. Tämä hyvinvoinnin ja terveyden kokonaisuuden alla on sitten jälleen 5 osa kärkihanketta, joista keskeisin tämän päivän asioiden osalta on hyvinvoinnin, terveyden ja osallisuuden kärkihanke. Tämän kärkihankkeen tiimoilla olemme tässä koko syksyn käyneet keskustelua siitä, mitä se pitää sisällään. Ollaan pidetty aika suuri joukko työpajoja, jossa olemme kuulleet asiantuntijoita, toimijoita kentältä, järjestöistä, kunnista, asiantuntijalaitoksista. Ja tämänhetkisen ajatuksen mukaan tämä kärkihanke, joka käynnistyy siis ensi vuoden alusta ja on 3-vuotinen, keskittyy 3 teemaan, eli terveyden elintapojen lisäämiseen, esimerkiksi liikunnan osalta, kansansairauksien ehkäisyyn, toisena pilarina on mielenterveyteen liittyvät kysymykset ja kolmantena on sitten rakennusterveyteen liittyvät kysymykset. Mutta näitä ei käsiteltäisi irrallisina, vaan nämä yhdistetään horisontaalisesti sitten tiettyjen kohderyhmien kautta, joissa pyrimme toteuttamaan nimenomaan tätä eriarvoisuuden vähentämistä ja siihen liittyvien toimenpiteiden kehittämistä. Eli esimerkiksi pitkäaikaistyöttömät ovat yksi tällainen ryhmä, jolla on kaikissa näissä 3 pilarissa jotakin osatekijöitä. Meillä on myöskin väestöryhmiä, muita väestöryhmiä toki tähän mukaan. Tosiaan tämä käynnistyy ensi vuoden alusta ja siitä varmaan kuullaan lisää ja koko tästä toimintamallista myöskin tämän aamupäivän aikana, jos tuota ohjelmaa oikein tulkitsen. Eli näillä sanoilla toteaisin, että tämän hallituksen aikana tullaan tekemään merkittäviä ratkaisuja hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen kannalta ja luomaan sille uusia toimintamahdollisuuksia, toimintatapoja, ja siihen me tarvitaan teitä kaikkia mukaan, että me teemme nämä tavoitteet ja toimenpiteet yhdessä ja lähdemme yhdessä niitä hyödyntämään. Toivotan teille kaikille oikein antoisaa päivää. Kiitos.